Terve kaikille taas. Luvattiin striimiä tällä viikolla, niin tällä viikolla sitä striimiä sitten tulee toistamiseen. Eli jatketaan siitä, mihin jäätiin viimeksi. Ratkaistiin ensimmäinen keissi. Koitetaan ratkaista tänään toinen keissi. Koska Master Detective Fisu is on the case. Is on the case again. Mut joo, nyt lähdetään. Keissi, selvä. Selvä keissi. Joo, muistakaa, että tässä framerate on matala. Can't guarantee you anything so flashy, but we do have a victim. Assault and battery. Yhdessä päivässä ehdi jo unohtaa, kuinka kauniit nämä modellit on tässä pelissä. Okei, eli lähdetään sitten saman tien. Onko mitään sanottavaa? No ei! En mä halua sulta mitään tietoja. Mennään saman tien crime scenelle. Neis mennään, ratkaistaan rikoksia. Mä tarvitsin sellaisen Sherlock-hatun kyllä. Tosin se voisi olla näiden kuulokkeiden kanssa vähän vaikea. Scene's already been compromised. Paramedics all over the place, but they had their job to do and we had ours. Paramedics. First officer says the building manager lists the tenants as an unmarried cohabitating couple, Shane and Connie. Siinä on melkoiset määrät verta. Neighbors heard loud Ooh, that ass girl. scream. Sorry, ei se on väärin sanoa noin. Maybe a gunshot. Maybe a gunshot. No niin, nyt lähdetään tutkimaan. Katsotaan kaikki paikat läpi. Siinä on selvästi joku kuitti. Se on selvästi joku hyödytön asia. Siinä on lasi. Siellä on ötökkä! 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 Ei! Miten mä saan sen? Mä haluan ötökän. Grissomille ötökän. Siellä on ötökkä! Mä haluun sen! Miten se saa? Noi. Cool bug. Nice. If you catch it, I'm sure Grissom would love to see it. Ötököistä saa bonuspisteitä. Nice. Siivotkaa keittiönne. On likasta touhua. Joo. Otas tänne päin. Onks tos luodireikä? Jaha. Käsilläkö tää otetaan? Sitä mäkin. You want a different tool for that. Damage done by the bullet. Appears to be recent. Mä ottaisin ehkä mieluummin sen perunan nikin kuin tän naisen. Toi ääninäyttely on niin laimeeta, että jotain siinä kärjessä on. Mitä siinä on? You want a different tool for that. There's some sort of material on this bullet. Maybe hei, tää video ei pätki. Tää vaan hidas. Okei. Tonnepäin ei pääse. Tossa on verta. See the direction these drops are pointing? Follow the arrow. Follow the arrow. Blood drops heading out this door. Elongated shape suggests the person was moving quickly. Kiitos hitaasta videosta. Mitä mä 2 tunnistaa? Try again with something similar. Mikä tää on? Washed away blood. Ai noit muita ei lasketa vai? Se on verta. Verta verijumalille ja silleen. Scary Fisu. En mä oo pelottava. Onks mä pelottavan näköinen? Toi ehkä oli vähän pelottavaa. Mä pyydän anteeksi. Itse asiaan. Jaha, täällä on sit tällainen meininki. Who was looking for what here? Vic looking for a weapon? Perp after valuables? Tarvii lisää ötököitä, että Chris on mun tyytyväinen. Mut tästä voi ottaa jotain. Jaha! Tässä on jotain tällaista... Mitä toi? Jotain karvaa vai? Joo. Fibers from bedsheet.
Ei siinä mitään muuta ollut. Täällä on kännykkä. Tästä voisi saada sormenjäljet. This may provide Shane some company on that suspect list. Mä vihaan tuota puhetyyliä niin paljon. Se on jotenkin niin elottoma kuulonen, kun se puhuu. Kunhan se ei heitä huonoa läppää, niin kaikki on hyvin. Blood smearing indicates Vic slid off the bed. Tässä lisää verta. Tosta vähän. Mä siivon. Blood suggests an attack with a sharp object, consistent with a knife. Muiden ääni on kauhean tärkeilevä. Joo, no sitä se kyllä on todellakin. Musta tuntuu, että mä missasin tästä yli. Eikö noita ei voinut ottaa noita rullia? Katsotaan. Siinä on valokuva pimeässä. Here's the happy couple. If our Vic is Connie, Sulla on niin we need to kauniit notify silmät. Shane. No need mentioning that stats put him automatically on top of the suspect list. Sit kun sä olisit vielä hiljaa. Hey, Se oli it's ilkeisissä. Connie. Nyt taas puhutaan Dad tälleen. said to tell you that Connie Roth, the Vic, has been taken to Skylar Progressive Hospital. Sign Okay. her out. Jep. Skylar Hospital, huh? That's my old alma mater, where Lindsay made her I'm a debut. mother. We can head there now, or keep We can head there processing at the scene. now. Please Your shut call. up. Please stop talking. No joo. Ei kun jaa, location searched. Mä löysin kaiken. Boom! Mennään puhumaan victimille. Tai itse asiassa ei mennäkään, ei mennä sairaalaan. No. Mennäänkö labraan? Too late. Nurse says our Vic is in critical condition, but likely will stabilize. Rape kit was run, and no sexual piristävää activity puhetta is taas. indicated. Not tonight, anyway. Sori, että mun tuoli natisee aika paljon. Since Connie is pregnant. Jaha, se on niinku raskaana, selvä. Ilmeisesti sen kanssa ei pysty puhumaan vielä. Interesting Whoa. note on her chart. 2 years ago, she was a bone marrow donor for a young child in Spain. HLA Spain? tissue matches are rare Tiedätkö, tää on among menossa Spainiin Caucasians. ylihuomenna. The This world needs guy. more good donors. Please stop. Voinko katsoa ikkunasta? Ihailla, siellä on Visa-mainos. Visa confirmed. Hienot säkit sulla siinä. We don't have permission for this. Yet. Okei. Voin mä ottaa tosta Wounds valokuva. are consistent with a knife attack. More than a few landed right to the chest. Saanko koskea minun työkalupakilla? No en vissiin saa. Aha, ötökkä! Sairaalassa! Sieltä ei sitten hävetä. Huhhuh. Tässä niin, siisti laatikosta siinä sinulla on. Sairaalassa ötökkä. Huhhuh. Mennään labraan. Mennään sörkkimään tota. Katsotaan seuraavaksi bullet. I want bullet. No samples. Oh shit. Meidän pitää löytää siis siihen sopiva luoti jostain. Löytäisikö tähän edes jotain? What? No nyt on kyllä aika rasittavaa. Löytyisikö tähän jotain? Tähän löytyy. This is fine grade wool, often used to make clothing, like men's suits. Special search. Otetaan vähän kännykästä. Ups. Visu pelaat Sappisen kanssa CS. En mä halua pelata Vic got CS. a call from an E. Let's have Sarah take a crack at the names on this call history. Maybe we can turn a lead.
Well, maybe you can shut up. Sori, mulla jostain tosi paljon rasittaa toi ääninäyttely. Ei se siinä sarjassa niin ärsyttävää ollut. Connie's a cocktail waitress at the Hot Rod Hotel Casino. Shane's employed there as well as a casino host. He's on probation at the casino, though it's not stated why. He does have one DUI, but no other criminal record. Keissi alkuvaiheessa This vielä. area is Kaikki on set aside mysteeriä. for high rollers, not really designed to be This CSI area friendly. is The casinos are very fussy about allowing searches without a warrant, so for now, it's meet and greet time with our top suspect. Tässähän se on. Excuse me, are you Shane? That's right. Aren't you Catherine Willows? Toi näyttää ihan siltä That's right. My partner and Mikä I toi have on? a few Se moments yksi näyttelijä. of time. Toi näyttää ihan siltä yhdeltä Mind if I näyttelijältä. start with a question or two? Mikä sen nimi on? Se yksi hassunaama. What is your relationship with Connie Roth? Well, it's serious. Committed. We live together, and I guess you could say we're engaged. She's a waitress here, but it's not against casino policy. Listen, what's this about? When did you last see her? Around 8:45 at the apartment, leaving for work. I'm not Kuulostaa like kyllä a vähän fan of this. I know, valehtelulta. right? What the hell is wrong, Miss Willows? Ei ihan nyt Shane, Connie is in critical condition at Skylar Progressive. multiple stab wounds. I need to see her. I need to see her now. You should have told me immediately. Someone should have called. Wow, You'll have to rauhoitu. excuse me. We'll give Jeesus. you a Sitä lift. puukotettiin vähän This was our vaan. next stop. Wow. Vois kyllä itse asiassa pelata sen L.A. Noirin jossain vaiheessa kans striimissä. Kiinnostaisiko teitä nähdä se L.A. Noiri? Bullet in the Koska se on tosi hyvä peli God, oikeasti. What happened in our place anyway? If there was a bullet hole in a wall in there, I never saw it. Was it painted over or something from some other tenant? Oi, mun puhelin soi. Probably Hello? Sarah again. Hey, remember that Eve on the cell phone? Yep. Well, this Eve's no girl. Shorthand for Everett. Mhm. As in Everett Brower, the Texas Energy King? As in Mitä? multi-millionaire Everett Brower? And guess who's one of the high rollers in town? No Sidle ehkä. out. So, Sarah Ei mä nyt says it's satuloi Everett Brower, mihinkään. huh? I remember him. Got big play in the media when he married a foxy young thing who could have been his granddaughter. But Ihan sama mitä striimaat, kunhan We can striimaat. head over Okei, niin mä wherever striimaan you pasianssia sit. Sodan jumalan pyydöstä. Okei, siinä taisi olla kaikki. Ei olekaan. Well, of course she does. He's a regular customer of mine. Mutta jos sitä L.A. Noiri voisi kyllä ehkä striimata. Se oli hyvä peli, enkä mä oon pelannut sitä sen jälkeen, kun mä vedin sen läpi joskus vuosia sitten. I Täytyy pitää mielessä. can't Good think. call. It strikes me as odd. He's always been fond of Connie and somewhat, well, flirtatious. Harmless, Aha, really, but mylly. he finally stopped paying so much attention Mylly? to her. Out of respect to you? No, out of respect to his new wife, Nicole. Oh. She didn't appreciate her husband paying attention to an attractive waitress, and who can blame her? No problem. Whatever it takes to get this creep. Nice. Mennäänpäs ekaksi labran kautta varmistamaan, että toi on syytön. Tai se ei ole sen verta siinä ovessa. Hey guys. Wow! I ran a full background check on the Vic. Interested? you bet. Lived in Vegas most of her life. Cocktail waitress for several years now. Siis Top jostain in syystä... line, premium ships, mä tiedän. high roller venues. Jotenkin se ei haittaa, että ne mieshahmot näyttää perunoilta, mutta kun nämä naishahmotkin näyttää ihan perunoilta, niin se jotenkin One häiritsee. shoplifting offense when she was 16, but Ja noi ever since silmät, she's been ton clean. Särähin silmät on Made a ihan mistake kuolleet early on, niinku. straightened out, it seems. Wow! Surprise, one felony in the casino can't hire you. Thanks, Sarah. Nyt mä en edes kuunnellut mitä ne puhuu, koska mua häiritsi se silmät. Ei se mitään. Nyt katsotaan, että se on syytön. Noniin. Ei mätsää tähän. Nope, these don't match. Jeps. Ja se ei myöskään mätsää siihen, mikä oli ovessa. Vai? Oho. Se mätsää. So, it was Shane who left us that trail of blood. No niin. Mä ajattelinkin, että ei se ihan niin suoraviivainen juttu ollut, miltä se kuulosti. Please, video, please. Mennään suoraan kapteeni Perunan puheille. Kapteeni Peruna! Pitkästä aikaa.
He's on his way to interrogation now. Kiitos. Noniin, Shane. Miksi sä kusetit meitä? Nothing to tell. I told you all of it. I don't think so. Same as always. Pressure on me to marry her, make an honest woman of her. I keep telling her, when I carry her across the threshold, it'll be a real one, not some cheap apartment. Sure I am. My God. Se Don't you koittaa people huijata. get it? I want to find this sick bastard more than you do. Kerro totuus! Trail of... Oh. Tell me the truth! Oh my God. I can see how bad this looks, but honest. Uh. Hell, it really did slip my mind. I was storming out of there, all pissed off, and must have scraped my damn elbow on something. Didn't notice it was bleeding till I was out in the car. You're right. It It does look bad. Yeah, gives me plenty of time. And with us arguing, I was glad for the excuse. Casino manager says you showed up 20 minutes late for your shift. What What happened happened to to having plenty of time? I already told you, I had a bloody elbow. I stopped at a drugstore and bought some bandages and went out Näytä to se the car haava. and cleaned up. Näytä se haava. And frankly, I used the Näytä time se to haava. cool down. I have to be presentable in my job. The customers I deal with are important. Näytä se haava. Or did you argue with Connie and things got out of hand? So you got some clothing from the car, came back, and stabbed her. Se oli se mun tiiäks, you know. Ei vittu. Nyt mä menen puukottaa sitä. Tyhmän nainen. Ai, kun sattuu. Mä menen hakemaan vaatteet ja niin mä puukotan sua. Then it took a while to Sori, mun piti itse lisätä äänet, koska se loppui niin aikaisin. late for your shift. You think I would try to kill Connie? The woman I'm gonna marry? Then you're sick. As sick as the son of Wow. a bitch responsible for this tragedy. Rauhoitus sen niinku nimettelyn kanssa. Sori, puhelu soi. Hope I'm not interrupting anything. Halo? Got some good news. Connie Mhm. pulled through. Nurses say she's recovering well, Ah. eating and talking. Hyvä. Might want to head down to the hospital before visiting hours are up. Okei. Onko sulla mitään asiaa? I don't have anything else for you. Jutellaan sunkaan sitten. Moro. Yes, thank you. I feel a little out of it. I'll try. It's kind of a blur. Mitä but tapahtui? I remember Shane and me. We had a bad fight. Shane ja mä. Argument, I Kaupungilla taas. And he ran out, really angry Sori. with me. I started crying and must have flopped on the bed, fell asleep. Onneksi mä en osaa niitä sanoa. Next thing I know, somebody in black is hovering over me like I'm having a nightmare. Only I'm awake. Oh He no! has a knife, and it's slashing and cutting, and it hurts. And I fight back, and then he runs out. Sori, oli niin ahdistava kuvaus. Not really. Covered head to toe in a black stocking mask and sweatshirt, I guess. And pants. But it must have been Pants? Motherfucking pants? Epic. It's Enkä niin just a mitä? feeling I have. An impression. Tuleeko joskus Beyond 24 that, he stream? knows we No keep a ehkä spare joskus key joo. outside. En He lupaa was kind mitään. enough to drive me home once when I was sick. I had forgotten my keys at the casino and he saw me use the spare. Of course, I didn't think anything of it. Never mind. This is crazy. I shouldn't have said anything. Where is the gun now? I don't have a license for it, and Shane's against them, like I said. I was Laito panicked ase. and calling for an ambulance. So much going on. I'm not sure. I think I stuck it behind the nightstand. Aha. We need to compare it against blood found at the scene. By all means. Jee, lisää verta. Rakastan verta. By all means. Yeah, take it off, baby. Okei, joo. Ei se ollutkaan niin ihan hienoa. Voinko mä nyt please ottaa kuvan siitä? No nyt mä lyön sua työkalupakilla. Voinko mä ottaa nää nyt? Please. Pitäisikö huvikseen mennä takas tänne? Pystyykö täällä kattelee ympärilleen? Koska täällä voisi olla ötököitä. Niin. Aivan. Sanokaa sitten näette ötökän jossain. Koska tän... siellähän on ötökkä. Mitä mä sanoin? Tän takia mä en saanut täysiä pisteitä viimeksi, kun mä en käynyt näitä turhia paikkoja läpi. Ja sitä viimeistä golf-coursia.
Mä tarvin ne kaikki thoroughness pointit, että saa täydet pisteet. Ja siis mähän on Master Detective. No, pakko saada täydet pisteet. Noniin. Tästä taisi olla tää paikka. Sitten. Hey, Halo? Voisin käydä katsomassa, että onko Shaneilla jotain sanottavaa tosta he's vaimon on his way to pyssystä. interrogation now. Noniin. Sun vaimolla oli pyssy. Mitä sä sanot? I don't have anything else for you. No ei sua kiinnosta. Selvä. Tää. Well, no big shock here. Joo. Connie's blood links her to the crime scene, but nobody else's blood except Shane's is turned up. If Shane's not the attacker, the real assailant slashed and flashed that blade without getting a scratch. Aika pro jätkä. Mutta, pitäisikö me mennä kattoo tänne? Et löytyykö täältä se ase sieltä laatikon Connie takaa? said the gun was in the bedroom behind the nightstand. Let's take a look. Actually, I'm not surprised. What would have surprised me is if we missed a gun on our initial processing pass. Niin, eli täällä ei ollut mitään. Catherine Willows with the Las Vegas Crime Lab. Thank you for seeing us. My partner and I have a few questions for you. Kuka toi on? I'm always anxious to lend support to law enforcement. If you doubt me, just ask your sheriff about my contributions to his campaign. Joo. This is my lovely wife, Nicole. But you've probably seen her on television and in the Aha. tabloids. Whatever. Whatever. Loistavaa. Now, just how can I be of assistance? Kerro, miksi sä murhasit sen naisen. What happened to your hand? This? Just a little cut from a glass I broke. Taking some medicine. Clumsy of me, but honestly, for all the money we spend at this place, you might think they provide decent glassware. Her phone records show you called her last night. You called her? He was probably calling for Please. My loving husband knows that if he went around ringing up sluts like Connie Roth, I'd suffocate him in his sleep. Colin, please. Kylläpä se on She's a kiva jealous nainen. scumbag. You'll have to forgive her. Lucky for you, Nicole, that Connie wasn't suffocated last night. But she was stabbed. Stabbed? Listen, that was BS before. I don't love the woman, but I would never stoop to violence. Excuse me, I'm more than willing to cooperate, but I must ask, why have you come here? Do you consider me a suspect? Because if that's the case, I really would prefer legal representation to be present. These are routine questions. Well, now, fraternizing is an unpleasant word with unpleasant connotations. Now, my wife is correct. I was calling for Shane, who is my official liaison. Tää kuulostaa with the casino. hieman I have both their cell kuusetukselta. numbers, and Connie's reception is superior to his. All very innocent, Miss Willows. Mind if we take a look around? Musta tuntuu, että sanoo ei. Now, I'm sure you'll consider me a hypocrite, but my corporation does have its limits. I believe heartily in the privacy Yllätti ihan of the täysin. individual citizen. And if you want to search my premises, you'll need a reason that doesn't just convince me, but a judge. Selvä. Kiitti muroista. Mennään kysyä tuota Shaneilta. Hei, kapteeni Peruna. What's up? Me tarvitaan Shanea. He's on his way to interrogation now. Sä voisit vahvistaa vaikka tämän tarinan meille. She's a real piece of work, Nicole. Loves to lord it over the little people since she used to be one herself, I guess. Anyway, I just do whatever she asks of me, short of illegal. I either keep the customers satisfied or I'm out on the street. A couple of difficult patrons complained about me. I call it unfair, but a host can be replaced. High rollers are at a premium. Ei muuta. I don't have anything else for you. Okei. Okay. I should have told you this before, but I remembered wrong. I wasn't trying to deceive you. When I checked my purse earlier, the gun was Sä inside. oot tuonut aseen I must have stuffed it sairaalaan. in there when I was all traumatized and bleeding. Rikollinen. And the ambulance guys brought the purse Pese along. hiukses. I'm really sorry. Nice work. Näin. Let's fire off a round in the ballistics lab. Joo, kiitos.
Nyt voidaan verrata pyssyjä. Pyssy A. Ja pyssy B. Okay, that's No. one question answered. Let's move on. Mä tiedän, että me voidaan käydä juttelemaan Perunan kanssa, jos me saatais etsintälupa sinne mestaan. I'll see what I can do. Check back. No niin. You got enough evidence for a search. I'll hit up a judge. Yes! Kiitos, kapteeni Peruna. Olet erittäin hyödyllinen ihminen yhteiskunnalle. Kiitos videosta myös. Nyt mennään etsimään ötököitä. Ei kun siis ratkaisemaan murha. This is the thanks I get for cooperating with you people. Shut up! And after the support I lent your share, what in heaven's name could you be looking for here? I'm sure the sheriff is grateful for your good citizenship, Everett. We're looking for fibers, weapons, blood, and a sample of your Siinä on DNA. puukko pöydällä itse This asiassa is nyt kun katsoo. outrageous. I really should contact my attorney. But goddammit, let's get on with it. Hirveet valitusta vaan. Okei, siinä on sen verta. Sitten. Katsotaan tänne ensiksi. Voisi mennä yläkertaan? Voi mennä, oho! Tässä voi mennä hetki. Good Yeah. work. This area is Kukanen! Kiitos Kukanen. Sanokaa, jos te näette ötökän. Siinä on pyssy. 357 Magnum. One round fired, apparently. It's not uncommon to fire 38 rounds from these since they're cheaper. Aha. Look here. They're 38s, all right. Mut ei se kyllä varmaan mätsää, kun se mätsäsi siihen toiseen aseeseen. Löytyykö samat fiberit? Black wool overcoat. Too small for Ah, Everett, but... Nicole? Nicole? Don't see any blood, but this garment might shed fibers all right. Fisu ei taida olla aktiivisin chatin lukija. Kyllä mä luen sitä silloin tällä, mutta tässä pelissä pitää vähän... siellä on ötökkä. You bug. Pitää keskittyä vähän niin pelaamiseen myös. Kyllä mä sit välillä aina. Oiks tää huone oli... Tää huone on tutkittu. Ja ötökkäkin löytyi. Grissomi on tyytyväinen, kun se löytää ötököitä. Tai siis saa ötököitä. Lisää ötököitä! Nice bug hunting. Let's get back to the investigation. Olisikohan tää tää alue tutkittu? Taas tohon. Tossa on tätä. Siinä on meidän luodinreikä. Ready for mending. Somehow Nicole doesn't strike me as the seamstress type. I'll just take that. Thank you I'm very thinking much. a mouse didn't make a hole in that hanky. Let's get it Hanke. out. Please lopeta puhuminen, please. Siinä on puukko, tai veitsi, lihaveitsi, ja siinä on verta, mutta Let's se voi olla taste the kyllä, blood first. se voi olla kyllä eläimen verta. Try Oops. again with something similar. Tämä piti, no ota se, please. Vertahan se. I'll use the Hematrace kit to ID this blood. Pink for animal, blue for human. Pink, Aa, definitely animal blood.